Ja vielä siis yhteisvaluutalla on tiettyjä etuja. Valuutan vaihtokustannukset poistuu, ei tarvitse suojautua myöskään sitten. Mutta hei, kun keskustellaan siitä, että mikä kilpailukyvyssä on tärkeää, niin pienetkin marginaalit, niillä on ihan aidosti merkitystä. Ei niillä yrityksillä nykyisin ole minkäänlaista merkitystä. Valuuttamarkkinat on niin likvidit ja suojausmarkkinat siis myös. Sä et voi nonchaleerata kokonaisuudessaan. Okei, se ei ole mikään ratkaiseva tekijä, mutta sillä on tietty merkitys. Ja kyllä kuitenkin se vakaus, ja sitten täytyy sanoa ihan aidosti, Suomi on aika poliittisesti herkässä asemassa. Niin sillä poliittisella kehityksellä myöskin Euroopassa on ihan aidosti vaikutusta meidän valuutan kehitykseen. Okei, saattaa heikentää, joka parantaa kilpailukykyä, mutta joka tapauksessa niin tietty vakaus on sinänsä mielestäni erittäin arvokas asia. Tällä voi maksaa jokaisella eri Euroopan valuutalla ihan yhtä helpolla kuin eurosetelillä, eikö niin? Mutta sun pankkis hyötyy siitä, kuule, kun niitä valuutteja vaihdetaan. Erkki Tuomioja, miltä tämä keskustelu työmarkkinoista kuulostaa? No, mulla on yksi kritiikki tätä raporttia kohtaan. Se on se, että siellä yksipuolisesti puututaan vain työmarkkinoiden toimimattomuuteen. Minun mielestäni työmarkkinoita voidaan ja pitää kehittää, mutta siinä on erilaisia tapoja. Ja siis se täydellinen niin sanotun säätelyn poistaminen ei ole se oikea tapa, mutta on monia muita tapoja, joilla voidaan päästä huomattavasti joustavampiin käytäntöihin ja parempiin tuloksiin. Totta kai. Siis silloin kun päätös tehtiin 95-96, niin tietysti Suomi pyrki Euroopan unionin ytimeen ja siihen, että meillä on poliittista vakautta, mikä on tärkeää, mutta myöskin taloudellista vakautta. Ja sen lisäksi olennaista oli se, että meillä oli huonoja kokemuksia sitä valuutan joustavuudesta. 10 vuoden välein. Ei meillä ole mitään huonoa. Meillä oli inflaatio. Kimmo, sä jätit kansantaloustieteen opinnot kesken. Ja se johtui siihen, että yhteiskunnassa uudistaminen oli laiskaa. No, onko se ollut nyt? Yksi elementti on kiinni, niin sellainen... No niin, nyt me päästään tähän. Nyt me päästään keskustelussa seuraavalle tasolle. Eli mihin sillä pyrittiin? Mihin tällä kaikella pyrittiin silloin, kun tähän järjestelmällä... Jos me nyt ollaan täällä näin suloisen yksimielisiä siitä, että tämä järjestelmä on ollut näin huono, niin mihin sillä pyrittiin? Sillä pyrittiin vakauteen. Nimenomaan. Niin kuin Neuvostoliitossa. Se oli hyvin vakaa yhteiskunta. Ja nyt mä sanoisin alueella vaan sen, että olennaista on se, että silloin kun rahamarkkinat vapautettiin, mitä oletan, että kannatit Karsun lopulla, niin Suomihan sössi sen homman, koska meillä ei ollut kokemusta siitä, että miten uusissa olosuhteissa toimitaan, korot olivat liian alhaalla, syntyi kupla ja täysi romahdus. Euronkin osalta nyt kokeillaan, 10 vuotta on kokeiltu, ei ole osattu oikein hoitaa sitä hommaa ja on sössitty homma, mutta nyt on opittu. Ja nyt on ihan aidosti mahdollisuus sen yhden huonon kokemuksen perusteella rakentaa parempi euro, jossa se aidosti voi toimia näiden kokemusten perusteella. Sinä olet lukenut kansantaloustieteen oppikirjan Rolf Kullberg, Nationalekonomi för jurister. Hyvä.